Moikkaa ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen viikoittain yhden teidän äänestämän aiheen ja tällä viikolla äänestitte uudelleen mafiapomo Niilo 22. Me yritetään tuottajan kanssa saada sovittua homma Niilon kanssa ja sitten tulevaisuudessa tehdä hänen kanssaan TLDR Plus-jakso. Toivotaan, että se onnistuu, mutta toistaiseksi joudutte vielä odottamaan. Sillä välin me puhutaan aika sitkeästä sissistä, etten sanoisi. Kyseessä on 19. maaliskuuta 22 syntynyt jäpä, joka otti sodassa taistelemisen vähän ehkä turhankin vakavasti. Toiset lähteet sanovat häntä Vänrikiksi ja toiset taas luutnantiksi. Oli miten oli, Hiro Onoda oli upseerin asemassa. Joulukuu oli kääntymässä loppuunsa vuonna 44, kun Onoda suuntasi kohti filippiiniläistä Lubangin saarta. Tehtävä oli aika simppelin oloinen, mutta ei mitenkään helppo. Vaikeuta Yhdysvaltojen etenemistä keinoilla millä hyvänsä ja tuhoa Lubangin lentokenttä. Antautuminen oli tietenkin kielletty ja sehän meinasi sitä, että jopa itse Onoda tiesi, että kyseessä saattaa olla viimeinen reissu ikinä. Eipä siinä, helmikuun 45 koitti ja jenkit vyöryivät rantaan. Vain muutamassa päivässä he ottivat saaren haltuun. Japanilaiset joko tapettiin tai he antautuivat. Viidakkoon kuitenkin piiloutui 4 miehen kokoinen poppo. Yhdessä Onoda, Akatsu, Shimada ja Kotsuka jatkoivat sotaa, vaikka kaikki muut olivat kaikonneet ympäriltä. Yhdessä miehet aloittivat sissisodan käynnin. He iskivät kaikilla voimallaan huoltolinjoihin ja yksittäisiin sotilaisiin, tehden jenkkien elämästä mahdollisimman vaikeaa. Kului 6 pitkää kuukautta, kunnes tapahtui jotain, joka kavahdutti koko maailmaa. Yhdysvallat pudotti helvetin Hiroshimaan ja Nagasakiin tappaen välittömästi 10,000. Tämä merkitsi Japanin antautumista. Luutnantti Onodalla ei ollut hajuakaan siitä, että sota oli ohi ja hän jatkoi miehineen sissitoimintaansa. Kyseinen porukka ei ollut kuitenkaan yksin. Tyynenmeren saarilla oli nimittäin 1000 kohtalotovereita, jotka olivat autuaan tietämättömiä tilanteesta. Sissi-iskuja sissi-iskujen perään ympäri ämpäri. Tällainen toimintahan vaikeutti kummasti jälleenrakennustöitä ja ihan valtiotasolla alettiin pohtimaan, että miten me saadaan tämä hullun mylly loppumaan. Suunnitelmaksi muodostui lentolehtisten pudottaminen lentokoneesta. Lappusissa meinattiin, että sota on ohi ja taistelijoiden tulisi palata kotiin. Totta, Moses myös Onoda ja hänen poppoonsa löysivät lappuja, mutta he olivat äärimmäisen varmaa siitä, että kyseessä on vihollisen taktiikka eikä mikään vakavasti otettava ilmoitus. Näin ollen porukka siis jatkoi vanhaan malliin, olihan heidän tehtävänsä kesken. Ensimmäinen Onodan porukasta, Yuichi Akatsu, katosi vuonna 1949. Loput olivat sitä mieltä, että mies oli kuollut, mutta seuraavana vuonna he löysivät Akatsun jättämän viestin, jossa hän kertoi kohdanneensa ystävällisiä joukkoja. Akatsu oli jopa johdattanut filippiiniläisiä etsimään Onodaa ja muita, mutta ne oli meinannut, että Akatsu pelaa nykyään vihollisen pussiin ja mennyt sitten vuoren toiselle puolelle piiloon etsintäpartiota. 5 vuotta ensimmäisten lentolehtisten jälkeen suurin osa jenkeistä oli lähtenyt menemään, mutta se ei estänyt Onodaa käymästä omaa sotaansa. Miestensä kanssa hän ampui viljelijöitä, poltti satoa, varasti karjaa ja muutenkin hökälöi minkä kerkesi. Filippiinien johto päätti, että on uusien lappusten aika tavoittaa viidakko, mutta arvatkaapa nyt, nakkasinko Onoda niistä paskan vertaa. Ehei, vihollisen juonjahan ne. Vuonna 52 koitettiin uudenlaista taktiikkaa. Lentokoneesta pudotettiin kateissa olevien taistelijoiden omaisten kuvia ja heiltä tulleita kirjeitä sekä viesti itse keisarilta. Näistäkään lapuista ei ollut mitään hyötyä. Seuraavana vuonna vielä mukana pyörinyt korporaali Shimada haavoittui tappelussa kalastajien kanssa, mutta selvisi kuitenkin hengissä. Vajaa vuosi siitä eteenpäin hän kuitenkin menehtyi taistelussa etsintäpartion kanssa. Jäljellä oli siis enää 2, Onoda ja Kazuka. Kului vuosia ja taas vuosia. Kalenterissa oli jo 72. Ja siis sota tosiaan loppui 45. Kelatkaa nyt herran tähden. 27 vuotta jossain viidakossa vähän sissisotimassa vihollista vastaan, joka ei ollut aikoihin paikan päällä. 27 vuotta! Mun pisin intileiri oli 2 viikkoa ja mä hajosin ihan totaalisesti, että miltäköhän toi potti on maistunut. Oli miten oli, Onodan viimeinen toveri Kotsuka yritti sytyttää riisipeltoa tuleen, kun hänet yhytettiin tihutöistä ja ammuttiin kuoliaksi poliisin toimesta. Tämä tarkoitti sitä, että luutnantti Onoda jäi ihan yksin suorittamaan tehtävänsä. Hautajaiskuvat ja lehdet, joissa kuvattiin Kotsukan hautajaisia, tavoitti Onodan, mutta kuten arvata saattaa, hän piti sitäkin vihollisen metkuiluna. Herää kysymys, että millä ihmeen ilveellä jätkä sitten saatiin loppujen lopuksi pois metsästä kykkimästä.
Vastaus oli nuori seikkailija Norio Suzuki. Etenkin Kotsukan kuoleman jälkeen huhut olivat levinneet, että Onodakin saattaisi olla elossa, ja näin miehestä tuli eräänlainen myytti, josta iskettiin tarinaa. Suzuki päätti vankasti löytämänsä miehen, jota oli jo vuosikymmenet yritetty saada takaisin kotiin. Ei kai siinä mitään muuta kuin Suzukin nokka kohti Lubangin skutsia. Tässä pitää huomioida, että jäbällähän ei ollut mitään aseita, saati ymmärrystä tiedustelusta, saati taktisesta sodankäynnistä. Se nyt vaan oli päättänyt löytää Onodan. Suunnitelmana oli kävellä pitkin metsää ja huutaa Onodan nimeä samalla kertoen, että keisari on hänestä huolissaan. Niin uskomattomalta kuin saattaa kuulostaakin, kesti vain 4 päivää ennen kuin Suzuki löysi miehen, jota oltiin etsitty lähes 30 vuotta kissojen ja koirien kanssa. 4 motherfucking päivää. En ymmärrä. Joo, Suzuki tietysti kysyi Onodalta, että mitäs fuckia sä täällä metsässä oot kykkinyt vuosikaudet, ja siihen mies totesi, että antautuminen oli kielletty, niin ei oikein muuta vaihtoehtoa ollut. Ilman komentajansa käskyä hän ei olisi lähdössä mihinkään. Suzuki laittoi Onodan jutut korvan taakse ja lupasi palata takaisin ja lähti menemään. Herran vuosi oli 74, kun Suzuki palasi takaisin, mutta tällä kertaa hän ei ollut yksin. Mukana oli kukas muukaan kuin Onodan sodanaikainen esimies majuri Taniguchi. Taniguchi viimein sai taottua viidakkomiehen päähän, että nyt olisi aika pistää pillit pussiin. Onoda luovutti miekkansa ja viimein 29 vuotta toisen maailmansodan loputtua hänenkin taistelunsa oli ohi. Suzukin kohtalo taas oli aika kulmia nostattava. Hän nimittäin menehtyi Himalajalla muutamaa vuotta myöhemmin ollessaan etsimässä lumimiestä. Että sellaista. Hiro Onoda palasi takaisin Japaniin tosiaan 74 ja siellä hänestä oli tullut eräänlainen julkis. Hän huomasi kuitenkin nopeasti, että se Japani, josta hän oli lähtenyt, ei ollut enää sama paikka. Kuuluisuutensa avulla hän yritti puhua maanmiehensä järkeä, mutta kukaan ei ottanut vakavasti vanhaa ukkelia. Onoda masensi uusi Japani ja hän muutti vuonna 80 Brasilian kimpsuineen ja kampsuineen. Mies palasi myöhemmin takaisin Japaniin ja kuoli Tokiossa 2014 ollessaan 91-vuotias. Kirjoittamassaan kirjassa Onoda toteaa, joistain unista on parempi olla heräämättä. Niin. Semmonen Onoda touhottaja keisarismies sieltä. Ei ollut keisari, mutta... Niin, että semmonen tarina löytyi sieltä sitten. Alright, KSP otetaan sieltä nopeasti. 1, 2 ja 3. Eipä ollutkaan enää sakset tällä kertaa. Ja Instagramissa voitte mua käydä seurailemassa, että mentaalisavuke olisi tosi kiva juttu. Ja jos ette ole tätä kanavaa tilannut, niin mitä mitä? Meitä on aikamoinen poppoo kasassa ja olen siitä varsin tyytyväinen. Ei mulla mitään muuta kuin nähdään sitten ensi viikolla kontentin parissa. Hei hei! Jes, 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 äärimmäisen suuret kiitokset kuluneesta vuodesta. Tässä pidetään nyt pientä taukoa ja minä menen joulupöytään syömään kinkkua ja lanttulaatikkoa. Lanttulaatikko on muuten mun jouluruokalemppari, mutta eihän se teitä kiinnosta, vaan teitä kiinnostaa, koska me nähdään ja se on 7. päivä tammikuuta. Silloin kontentit lentää teidän ruudullenne, eli pistäkääpä kalenteriin ylös. Nähdään 7. päivä.